Ja tarvii huolehtia tosiaan, onko siellä pelialaa tulee tämä 15 tonnin kansallisluokan konetuohon. Tämä luo koneelle lisää tuottavuutta, lisää mukavaa ja kun kuljettaja tuntee olonsa miellyttäväksi, nuoreeksi, terveeksi tuolla ohjaamossa, niin totta kai työ on tuottavuutta. Työhön tulee lisää tuottavuutta, tehokkuutta ja se on todella tärkeää koneyrittäjän näkökulmasta. Koneyrittäjän täytyy ansaita omaa leipänsä ja ohjelma kallistelee heti huomattavasti enemmän noin oikealle kallistuu ohjaamo. Hakko liikkuu tuolla painallukset päässä. Kun hän kääntää penkin, hän painaa nappia kanssa noin ja mukavuus on tullut takaisin sinne. On se Buffalo Active Flame tulee. Sitä ei tarvitse jännittää, että joku tää tuossa vaikka sivupaneelilla ja antaa mennä vaan. Hieno kone. Mutta ei häpeä, seuraavakaan kone sieltä tulee Ponsse.